kaikki, että pelataan tämmöstä peliä. Tämmöstä ihmepeliä. Mä vihaan näitä tämmösiä kenttiä. Ei. Miten tän pystyy? Ops. Eli varmaan hups. Pitäisikö ottaa vihje vai oma? Vai sit? Miksi mä nyt noin tohon koskin? Mutta ainakin tiedän nyt tavan, miten voi vetää ketä läpi. Nyt siitä vihdoin, nyt jes, mä pääsin tän läpi. No niin, sori kun näitte vähän mainosta. Mä unohdin laittaa sille. Onks toi... Niin. Mä olin just kysymässä, onks toi tuletti päällä. Joo, sori kyllä keskeytin. Neighbor, tai siis no hirveä hirvikärpäsellä oli vain asiaa. Se nykyään vaihtoi nimeä. No joo, se menetti sen käyttäjän. Niin. Pieni tauko, piti vähän syödä välipalaa. Tänään juhlitaan mun ja no hirveä hirvikärpäsen. No tietenkin ne sukulaissyttärit. Ei koiraa. No niin, taas tauko. Tuli tauko siis, koska mainos. Uihan vitsit! Venatkaa vähän sen. Noin. Nyt. Valle! No niin, anteeksi. Nyt mä pidän tätä kenttää. Vitsit! No niin, taas. What? Yeah, excellent. Ja mun nimi ei ole Rolle, mutta tehän kuulitte siinä Stumlekai-videossa, kun toi vitsi, kun toi, no kuka hirveä hirvikärppänen, tuli vaan niin se hirveä hirvikärppänen tuli puhumaan siihen. Vitsi kaiuttimeen. Siitä te kuulitte. Oi hitto. Mä vihaan tätä. Voihan vitsi. Jee! Niinku minä jätin vähän kuvaamatta.
Soku. Siitä siihen niin pelastettu. Mä vahingossa painoin niinku siis restarttia. Elikkä alusta. Nyt tämmönen mainos. Pakko on nämä mainokset pelata, mutta laitetaanpa. Ja noin. Wow. Yeah. Mikä toi nappi? Pitää painaa nappi. Nappi. Nyt ai. Mainokset on niin ärsyttäviä. Mä vihaan niitä. No piu! Nyt pääsee. Naista peluttiin. Tämähän oli helppo. Haluatteko te nää? Ette varmaan. No niin, tämähän oli helppo. Voihan laaseri. Voihan laaseri. No niin, nyt. Miten se tosta voi vaan noin mennä? Noin mä vihaan mainoksia. Voi! On näin. Selvä. Et saa oikein Sut on vitu vankilaan. Ja se oli easy kenttä. Miksi mä nyt painoin restart? Noin. Ai! Nämähän on ärsyttäviä, nämä pitkät kentät. Ja level 40 jo. Oho. Toi oli noin helppo. Mä luulin, että se oli paljon vaikeampi. Paljon vaikeampi. Se oli oikeesti vaan noin helppo. Ja moniste otettu. Ja annetaan sille nyt se, että ei ole moniste, niin sitten huonosti menee. Kyllä. Niin tuossa oli pylly, mutta sitten noin kävikin. Eikö ollutkin hieno pylly? Helppo kenttä, ihan helppo. Rakastun noihin rahoihin. Velimaan tuli. Nyt pitää vaan pölliä niinku tuolta toi lasi. Mitä ihmettä? No tää video alkaisi olla tässä. Tilaa kanavaa, laita tykkäys videolle, kommentoi mitä pelejä halusit seuraavaksi. No ja niin. Ja se ois moro.